Oikein hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Multitude julkaisi heidän Q1-tuloksen tänään ja mulla on sen tiimoilta yhtiön toimitusjohtaja Antti Kumpulainen haastattelussa. Tervetuloa Antti. Kiitos Soni. Aloitetaan haastattelu sillä, että voisit käydä Q1-kohokohtia omin sanoin läpi. Joo, kiitos. Eli Q1 meillä oli oikeastaan muutama aika tärkeä asia, mitä tuossa äsken kerrottiin. Eli meillä isoina asioina oli, että meidän nettotulos kasvoi lähes 181% verrattuna viime vuoden Q1, ja se oli nyt 7,2 miljoonaa euroa, kuin vastaava luku viime kerralla oli 2,6. Ja tämä oli niin kuin todella iso juttu meille. Meidän korkotuotot tai meidän liikevaihto kasvoi vähän yli 4% viime vuoteen verrattuna. Ja isona asiana oli myös se, että meidän luottotappiot laski merkittävästi, eli me laski 22% verrattuna samaan ajanjaksoon viime vuonna. Isona asiana meillä myös oli, että me nostettiin meidän omistusta Lea Pankissa, ja tällä hetkellä me ollaan Lea Pankin suurin omistaja. Meidän osakeomistus Q1 lopussa oli 24,49%. Ja tietysti meille ja sitten teille sijoittajille iso asia on se, että meidän ohjeistus tälle vuodelle oli 23 miljoonaa euroa, ja nyt me tarkennettiin meidän ohjeistusta hieman ylöspäin, ja me annetaan semmoinen vaihteluväli 24 ja 26 miljoonan euron välillä nettotulosta. Ja voin kyllä sanoa, että on itse tosi tyytyväinen Q1, että porukka teki hyvän tuloksen ja saatiin jatkettua sillä momentumilla, mitä meillä viime vuodesta jäi päälle. Jatketaan monista noista teemoista vielä tarkemmin haastattelussa. Mennään vielä vähän tuohon itse Q1-tulokseen. Tosiaan selkeä tulosparannus ja luottotappion varauksia erityisesti onnistuttiin pienentää selvästi. Taustalla oli toki heikompi vertailukausi, mutta jos miettii nyt jatkoa näiden suhteen, niin oletettavasti parannustahti näissä jossain määrin nyt sitten rauhoittuu, vai mitä tästä pitäisi ajatella jatkotrendistä näissä? No sä oot ihan oikeassa, että viime vuoden Q1 luottotappioiden osalta ei ollut paras mahdollinen, ja me tehtiinkin siitä aika nopeita muutoksia heti Q1 aikana, Q2 aikana viime vuonna, ja se niin kuin kantoi hedelmään tälle vuodelle. Mutta me voidaan silti nähdä, että meidän trendi luottotappioissa on ollut viimeiset vuodet todella hyvä, että tämä ei ole mikään yksittäisen kvartaalin asia, vaan me pystytään niin kuin meidän esityksestä tänään myös näkee, ja meillä ollaan tämä trendilinja julkaistu ihan aikaisemminkin ja oikeastaan jatkossakin, niin kyllä meidän trendiluottotappioissa on ollut oikeaan suuntaan menossa. Mutta toki, jos sä vertaat quarter to quarter, year on year, niin sittenhän tietysti niin kuin ehkä yhtä massiivista parannusta ei välttämättä ole odotettavissa siinä puolella. Yes. Yksi merkittävä teema Q1 oli, että julkaisitte liiketoimintayksiköittäin tavoitteet vuodelle 2025. Consumer Bankingissa odotatte kasvattavanne tulosta ennen verran 5% viime vuodesta, mikä vaikuttaa alkuvuoden esityksen jälkeen mahdolliselta. Vaikuttaa, että ehkä enemmänkin täällä on haasteena kasvu tällä hetkellä, niin miten tämä segmentti saataisiin tukevammin kasvuun? Joo, ja nyt sä oot ihan oikeassa, että sehän tässä on ollut niin kuin yhtenä haasteena, että miten päästään takaisin kasvuun, niin kuin kunnon kasvuuralle, kun puhutaan consumer bankingista, ja me ollaan nyt keskitytty aika paljon siihen, että saadaan yhä kannattavammaksi tämä Feratomin consumer banking business. Tämä segmentti tai business line meillä on ollut yhteensä on ollut jo 20 vuotta pystyssä, ja siihen nähden, että pystytään edelleen kasvamaan, on erittäin hyvä suoritus. Me ollaan pikkusen muutettu siellä myös painopisteitä, koskien esimerkiksi aloitettiin viime vuoden loppupuolella yhteistyökumppanin kanssa Puolassa, me saadaan sieltä taas fee-tuottoja, ja nehän on ollut aikaisemmin aika pienet, niin nyt siinä menee hetki, että saadaan fee-tuotot kasvamaan, ja nyt me pystyttiin näyttämään, että fee-tuotot kasvaa, ja me uskotaan, että ne kasvaa myös jatkossa, eli kyllä tähän segmenttiin partneruudet, mahdolliset yritysostot, mistä varmasti kysyt jossain vaiheessa lisää, niin on yhtenä mahdollisuutena päästä eteenpäin. Mutta toki me jatketaan myös orgaanisella kasvuuralla, ja asioita vaan pitää tehdä päivästä entistä paremmin.
SME Bankingissa eli Capital Boxissa teillä on tarkoitus kasvaa kaksinumeroisesti sekä päästä kannattavaksi H2:lla. Täällähän kannattavuus on ollut historiassa haasteena. Mitkä on ne kriittiset askelmerkit tässä segmentissä, että päästään kannattavaksi? No kyllä me vähennettiin luottotappioita merkittävästi. Se on ollut iso asia SME Bankingissa myös. Toinen, haetaan tehoja sieltä, mistä niitä voi hakea, eli automatisoidaan paljon. Meidän pitää pystyä nopeammin antamaan asiakkaille luottopäätökset ja saada entistäkin enemmän sitten automaatiota ja tekoälyä mukaan kaikille osa-alueille. Kysyntää on, joten tämä kaksinumeroinen kasvu. Meillä oli viime vuonna todella kova 46% kasvu, ja nyt tälle vuodelle ykköskvarttalillakin oli 11%. Jatketaan kaksinumeroisella kasvulla, mennään kannattavaksi, ja kyllä mä näen, että nopeammat päätökset, automaatio ja haetaan entistä parempia asiakkaita, niin sillä me saadaan tämä toimiva. Sitten vielä Wholesale Banking, jossa myös selkeä tulosparannus loppuvuonna tavoitteena. Tulos ennen veroja tavoitellaan 4-5 miljoonaa, nyt kasassa oli 0,3, eli loppuvuonna selvästi parempaa kehitystä, niin mikä tukee tätä näkymää tässä segmentissä? No, tämä on aika volyymibisnestä Wholesale Banking loppupeleissä, eli siinä tarvitaan kaksi asiaa. Me tarvitaan saatava kanta nousuun, ja sen mä uskon, että me saadaan, kun me katsotaan, että tiketit on aika isoja siellä, ja meillä on hyvä pipeline tällä hetkellä menossa, niin nyt meidän pitää saada nopeammin vaan lainoja ulos sitten Wholesale Bankingin puolelle. Pitää muistaa, että siellä tiketit on keskimäärin 4-15 miljoonaa, joten ne tulee sitten yhdellä kertaa. Toinen puoli siellä on meidän payments business, missä me annetaan palveluita sähkörahayhteisöille, maksupalvelulaitoksille ja vastaaville, ja sieltä fee-tuotot me nähtiin nyt, että lähti nousuun, ja siellä myös on uusia asiakkaita onboardattu ja onboardataan, ja saadaan sieltä kasvua. Eli tämä 4-5 miljoonan välillä oleva tulos, niin mä pidän sitä hyvin realistisena. Mietitään sitten ohjeistusta. Tosiaan niin kuin mainitsit alussa, niin nostitte ohjeistusta nettotuloksen osalta ja odotatte nyt 24-26 miljoonan euron nettotulosta, kun aiemmin ohjeistus oli saavuttaa 23 miljoonaa euroa. Jos mietitään siltä kannalta, että mikä oikein on muuttunut, että näkymä näyttää näinkin verran paremmalta aiempaan verran. No se mikä on muuttunut, niin kyllä me nähdään, että meillä ei ole nyt ollut niin volatiilia tämä Q1. Meillä oli todella vahvaa suorittamista koko Q1 aikana. Luottotappiot oli se isoin yksittäinen tekijä, mikä käy luvuista ilmi. Ja me uskotaan, niin kuin mä äsken sanoin, että ne on nyt todella hyvin hallinnassa, ja tämä antaa meille siihen varmuuden, että uskalletaan tulosparannusta sijoittajille kertoa. Jos miettii näkymää ja toimintaympäristöä vielä vähän tarkemmin, niin totta kai nyt viime aikoina kauppasota on ollut paljon uutisissa ilmoilla ja lisännyt taloudellista epävarmuutta, niin onko tämä näkynyt millään tapaa esimerkiksi asiakkaiden lainakysynnässä tai maksukäyttäytymisessä tässä vaiheessa? No ei ole merkittävästi näkynyt, että jos maalataan siitä jälkimmäistä maksukäyttäytymisestä, niin sehän me nähdään, että on todella hyvää tällä hetkellä. Eli mulla on onnistuttu saamaan joka segmenttiin ne asiakkaat, jotka maksaa meille lainat takaisin, ja tämä on ollut todella hyvä suoritus sekä meidän riskiltä että tietysti myös myyntitiimeiltä. Me ei nähdä mitään isoa muutosta kysynnässä kauppasodan takia, mutta toki me seurataan tilannetta tosi tarkasti, ja mikäli me huomataan, että siellä on yrityksiä tai tiettyjä kuluttajasegmenttejä, jotka tästä voisi ottaa osumaan, niin me ollaan kyllä valmiita sitten heti katsomaan, että miten me toimitaan, mutta oikeastaan niin kuin avainasiat on se, että seurataan tilannetta todella tarkkaan, mutta me ei nähdä mitään isompia ongelmia tällä hetkellä asian suhteen.
Jos mietitään lopuksi sit vielä yrityskauppoja ja kumppanuuksia, näähän on teille yksi olennainen osa teidän kasvustrategiaa, niin miten kuvailisit, että miltä yrityskaupparintama näyttää tällä hetkellä, että löytyykö mielenkiintoisia kohteita ja onko toisaalta arvostustasot kohtuullisia? Näyttää mielenkiintoiselta. Ja nyt pitää muistaa, kun puhutaan arvostustasoista, niin kyllä meidän tarkoitus on löytää hyviä kohteita, mihin me voidaan tuoda itse jotain mukaan ja etsiä synergioita, etsiä meidän strategista osaamista, joita me voidaan siihen tuoda mukaan molemmin puolin. Esimerkiksi Lea Pankki on ollut hyvä esimerkki tästä, että me nähdään, että me voidaan tehdä strategista yhteistyötä, käydään paljon keskustelua heidän kanssaan. Toki pitää muistaa, että on kaksi itsenäistä yhtiötä kyseessä, että mehän ei voida sanella sinne juuri mitään, että sehän ei toimi niin. Mutta se on jo pelkästään sijoituksena meillä ollut todella hyvä tähän mennessä. Ja kyllä me vastaavia katsotaan ympäri toimialaa, joko portfoliokauppoja, jolla saadaan nostettua lisää kasvua ja sitä kautta tehostaa, eli saadaan sieltä portfolioita sisään, mitä voidaan sitten meidän nykyisellä aika hyvin skaalautuvalla infrastruktuurilla sitten palvella. Arvostustasot mun mielestä on ihan kohdillaan, toki ostajan näkökulmasta, niin ainahan ne voi olla halvempia, mutta tällä hetkellä markkinassa on ihan hyvä fiilis tämän suhteen, että varmasti saadaan asioita eteenpäin. Selvä homma. Voisin tarttua lopuksi ihan vielä tuohon Lea Bankkiin, mistä mainitsitkin tuossa, niin onko tässä vaiheessa vielä, miten strateginen yhteistyö on lähtenyt liikkeelle, onko siellä vielä minkälaista etenemistä? Ei ole vielä mitään semmoista, mitä voidaan julkaista, että käydään paljon keskusteluja tässä vaiheessa niin kuin tutustutaan vasta toisiimme vähän paremmin, että mitä voidaan jatkossa tehdä. Jes, jäädään odottelemaan uutisia tai tapahtumia siltä rintamalta. Kiitos Näin. haastattelusta. Kiitos. Moi. Kiitos.